Moi ja 200 petsiä. Juuri näitte ne. Katsokaa. Tää ei oikeastaan mun tavallainassa. Tää mun kaveri jätti tää meille. Tai on tää mun vaihdojan kaverin kanssa. Sitten mä menen tänne. Katsokaa. Sepe vaikka. Anteeksi vaan. Johan nyt, sori. Mä vaihdoin tämän petsin. Mä annoin niinku ilmaisena. Mä vaihdoin sen. Sitten se joutui vaihtaa seisonkissa. Mä olisin vaihtanut sen violettaan. Mä sain tällaisen ihan uuden sillä violetella ja toisella ihmeellisellä petsillä ja jollakin ihmeen lehmällä. Mä sain tän. Eli en vaihda ikinä. Nyt näinkin tällä enemmän. Määräkoira on 2 määräkoira. 1 siisukissa, kohta 5 siisukissa ja kohta 5 märää. Tässä oli tyhmä video. Muista tilata. Anteeksi, tämä on niin lyhyt, koska mä oon niin tyhmä ja kukaan ei tilaa mua. Eli mä lopetan tekemään mun kanavan. Jos tykkäsit kanavasta, niin laittakaa kommentteihin. Tulee yli 20 tykkäystä tähän videoon, niin en lopeta videota. Toukokuun 27. päivän mennessä. Myös yli